No niin, kiitoksia. Tosiaan Havaksen Anu Tampereelta Näsville ry:stä on siellä kehittämispäällikkö, eli vastaa siitä meidän toiminnasta. Ja kiitos, että sain tulla kertoa meidän tavasta hyödyntää nyt näitä ikäihmisten uusia suosituksia. Eli ihan tosi lyhyesti Näsvillestä. Me ollaan tosiaan tämmöinen tamperelainen paikallinen toimija, toimimme Tampereella ja meillä on kaksi kohderyhmää. Meillä on nämä ikäihmiset ja sitten meillä on lisäksi kehitysvammaiset ihmiset. Meillä on kolme tiimiä. Meillä on fysioterapeuttien tiimi, muistitiimi ja sitten vielä kehitysvammatyön tiimi. Ja sitten meillä on menossa tämmöinen STEA-rahoitteinen virkeät ikämiehet -hanke. Ja sitten toki meillä on meidän asiakkaat ja tästä me sitten muodostumme. No niin, eli mä käyn vähän kahdesta näkövinkkelistä nyt läpi, miten me ollaan näitä suosituksia hyödynnetty. Ja ihan ensiksi siinä on muutamat peukut, että olemme kokeneet, että suositukset ovat nyt niin kuin erinomaisen hyvät ja tässä ajassa ja niin kuin yleislauseena, että erittäin käytettävät meidän työssä. Ja nyt mä ihan pari sanaa sanon tavallaan tästä niin kuin johtamisen näkövinkkelistä, että mä koen, että ja näen sen niin, että nyt nämä suositukset niin kuin ohjaa osaltaan meidän asioiden johtamista ja meidän kehittämistoimintaa, että ihan jo lähtien siihen, että me haetaan hankkeita, että millä sisällöillä me haetaan uusia hankkeita, ja sitten Näsville ry on kehittämisorganisaatioksi perustettu 20 vuotta sitten, niin suositukset myös osaltaan ohjaa, millaista ihan sitä uutta konkreettista käytännön toimintaa meidän iäkkäät asiakkaat voi saada. Sitten mä hyödynnän niitä, kun me haetaan rahoituksia, meidän saadaan STEA-rahoitusta ja Tampereen kaupungin kumppanuusavustusta, ja pitää kovasti koittaa perustella, miksi juuri meitä tarvitaan, mitä puuttuisi, jos meitä ei ole. Ja kun me tiedetään liikkumisen hyödyt ikääntyneille, niin silloin me viedään näitä suosituksia ikäihmisten arkeen näillä liikuntasuosituksilla. Ja sitten sieltä tulee näitä näkökulmia sen ihmisen itsensä kannalta, että terveys ja elämänlaatu on parempaa. Ja sitten toki nämä yhteiskunnan säästökuviot. Mutta koen niin kun tästä organisaation johtamisen näkökulmasta nämä suositukset kyllä tosi hyviksi. Ja sitten koska me tehdään tämä organisaatio, että me ollaan todella siellä ikäihmisten arjessa, heidän jokapäiväisessä elämässänsä aika paljonkin, niin nyt mä käyn näitä asioita, mitä meidän henkilökunta on näitä käyttänyt. Eli hyvin paljon meillä on erilaisia kursseja, ryhmiä, meillä on hyvin paljon tietoiskuja, ja nyt suosituksia hyödynnetään niiden kurssien sisältöjen suunnittelussa, tietoiskujen sisällöissä. Meillä on nyt tämä Virkeät ikämiehet-hanke, joka on siellä on töissä ravitsemusterapeutti ja fysioterapeutti, ja tavoitteena on, että ikämiehet lisäisivät liikuntaa, söisivät vähän terveellisemmin ja osaisivat myös tehdä ruokaa itse. Mutta siellä nyt semmoista liikuntaosuus on täysin suunniteltu nyt tämän ikääntyneiden suosituksen teemojen mukaan. Ja se, miten ne suositukset, nämä uudet toi, niin siellä on nyt liikuntakurssilla teemana myös se uni. Eli me ollaan tehty tämmöinen tietoisku aiheesta ikääntyneen uni. Sitten me ollaan nyt muutama vuosi vedetty noita kaatallisia kaatumisten ehkäisykursseja. No 5 kerran kursseja. Ja nyt näillä kursseilla nyt nämä liikuntasuositukset käydään tosi syvällisesti läpi. Ja meidän henkilökunnan mielestä suositukset on erinomainen työväline ja tavallaan niiden suositusten kautta se liikkumisen monimuotoisuus on tullut niin kuin lähemmäksi sinne ihmisten arkea. Sitten meillä on tällainen 70 plus ikäisten kuntosali, pitää olla 70, että sinne pääsee sinne salille. Ja siellä sen saliharjoittelun lisäksi, toki ne jo toteuttaa liikuntasuosituksia, mutta sitten siellä on myös tietoiskuja ja nyt niin kuin näitä irrallisia, tai ei irrallisia, mutta aiheita, teemoja, liikuntasuosituksista käydään siellä sitten läpi.
Sitten meillä on tämmöinen kolmen tietoiskun sarja liittyen tähän Finger-aiheeseen, eli tiedetään hienosta suomalaisesta tutkimuksesta, että muistisairauksia voidaan ennaltaehkäistä, ja siellä yksi tärkeä asia on se liikkumisen lisääminen. Eli liikuntasuosituksia käytetään erityisesti noiden Finger-tietoiskujen sisältöä suuntaamassa. Sitten meidän fysioterapeutit tekevät tosi paljon kotikäyntityötä. Ja nyt tässä uudessa suosituksessa, jossa on nostettu esiin tämä kevyt liikuskelu ja niin kuin vielä enemmän tämä monipuolisuus ja arkiaskareiden merkitys, niin meidän fysioterapeutit kokevat, että koska nyt nämä kotikäyntiasiakkaat ovat aika huonokuntoisia, siellä on toimintakyky aika monella, voi olla heikohkoakin, ja tiedetään, että jos ja kun he lisäisivät sitä liikkumista, liikuskelua siellä kotona, niin siitä olisi ehdottomasti hyötyä heidän elämänlaatuunsa. Ja nyt kun tämä on suosituksessa nostettu esiin, tämä kevyt liikuskelu, niin me koetaan, että on helpompi motivoida ja kannustaa näitä vähän raihnaisempia ihmisiä lisäämään liikuntaa. Että jos siellä lyödään pöytään liikuntasuositukset, että 2,5 tuntia kevyttä tai tunti 15 raskasta ja 2 kertaa tällaista harjoittelua, niin se ei toimi siellä niin kuin me kaikki tiedetään. Eli erittäin mukavaa on niin kuin näiden suositusten avulla lähteä keskustelemaan aina kyseisen vanhan ihmisen kanssa, miten sitä arkiaktiivisuutta voisi lisätä ja pikkuhiljaa progressiivisesti sitä kuntoakin siellä nostaa. Sitten me hyödynnetään meillä tämmöistä matalan kynnyksen liikuntaneuvontaa ja muistineuvontaa, eli ollaan kerran kuussa eri noissa lähiterveystoreilla ja palvelutaloissa, että siellä on ilman ajanvarausta fysioterapeutti tai muistiohjaaja tavattavissa, ja koetaan, että nyt nämä liikuntasuositukset on hyvä apuväline siihen keskusteluun ja sinne keskusteluun sinne ohjaamiseen, että koska suositukset kuitenkin kertoo, että miksi kannattaa liikkua, mitä ja miten se voisi olla. Ja se, että nyt noissa suosituksissa näkyy, siellä lukee, toi muistisi toimii, eli suositukset huomioi liikunnan merkityksen muistille ja kognitiivisille toiminnoille, että erittäin käyttökelpoinen. Tässä oli oikeastaan nyt näitä mitä mä tuossa meidän henkilökunta on mulle koonnut. Ja sillä tuli tuossa mieleen, että tietysti on paljon muutakin, että nyt me on koetettu hyödyntää näitä digiasioita, että esimerkiksi Salohian kuntosalin asiakkaalle me voidaan tarjota tällä kertaa kerran viikossa se kuntosalin harjoittelu. Niin nyt me ollaan ottamassa käyttöön fysiotoolsin fysiotreineriä, jolloin sitten mahdollistettaisiin ja kannustettaisiin siihen, että asiakkaat sitten esimerkiksi kotiharjoittelua tekisivät ainakin sen kerta viikossa tuon kuntosalin harjoittelun lisäksi. Tässä oli nyt tällaisia päällimmäisiä. Ja että oikeastaan meidän henkilökunta kertoo, että suositukset on työvälineenä ihan joka päivä päivittäisessä työssä. Ja esimerkkiä niistä meidän toiminnoista, käytännön työstä, niitä olisi vaikka kuinka paljon, mutta tässä oli ehkä nyt nämä päällimmäiset. Kiitän kaikkia ja toivottelen aurinkoista syksyä meidän väen kanssa.